Okei, sitten on tämä veneen pohjan kunnostus meneillään, niin tämä on jo jatkunut tässä hyvän aikaa, mutta otetaan tästä nyt vähän talteen. Niin myrkkymaalit on kaavittu pois pääsääntöisesti ja nyt on jo osittain päästy tuosta keulan puolelta sitten hiomaankin hiomakoneella. Siitä tulee yllättävän sileä ja hyvä tuosta pinnasta. Se ei ole ongelma. Tossakin näyttää, että on epätasasta, mutta se on tosi sileä. Siitä tulee helposti kyllä ja lähtee nopeasti epäkeskokoneella. Nämä tällaiset kohdat, jotka on paikattu jossain aiemmassa vaiheessa, eli siitä on jo irronnut sitten, niin siinä on kyllä tosi lujassa noi myrkkymaalit kiinni. Että ne ei lähde kovin mielellään siitä. Muuten oli tosi löysässä tämä kaikki, että helposti lähti irti. Sitten joka tässä työllistää, niin on tämä köli. Niin se on tältä puolelta nyt jo vähän sille annettu neulahakkuri, paineilmatoimista neulahakkuria, niin sillä lähtee noi epoksikerrokset sekä ruosteet kävelemään, mutta ei se ihan tyhjällä lähde, että kova homma siinä on saada liikenteeseen, että se pitäisi saada kyllä sitten hiekka puhallettua vielä vaikka kevyestikin. Mulla ei ole nyt sellaisia sopivia vehkeitä tässä, mutta koitetaan saada ensin nuo irtonaiset pois, jos olisi vähän helpompi sitä sitten huonommillakin vehkeillä hiukan puhaltaa ennen kuin siihen tulee epoksi pohjamaali. Ja toi kölisauma, se on tehty Sikaflexilla nyt ja se olisi tarkoitus siitä poistaa. Siihen nyt sain semmosia ohjeita ja tuossa lueskelin, että itsellä on himo tehdä se kyllä kittaamalla toi väli, täytyy koittaa avata se sauma ja siihen tulisi pehmeä epoksikitti, mitä se ikinä meinaakin, niin pitää niitä vähän opiskella. Mutta siinä se nyt on tällä hetkellä tältä puolelta. Näkyy sitten köli toiselta puolelta, mikä on oikeastaan melkeinpä siinä kunnossa, kun se olikin. No on siitä nyt vähän joitain pahempia irroteltu. Tuolla maalikaapimella vähän kokeiltu, mutta tällaiselta näytti nyt sitten ennen kuin aloitettiin tätä projektia. Kyllä se on päässyt jo ruostumaan tuolta. En tiedä minkälaiset nuo pohjatyöt on aikanaan ollut, vai onko sitten vaan kulunut riittävästi aikaa tästä. Niin nyt jo näkyy, että on päässyt ruosteeseen. Monta kerrosta siinä on tavaraa ja koitetaan antaa neulahakkuria tällekin puolelle. Tässä oli yksi tällainen kokeilu. Mä laitan tuollaisen maalikaapimen puukalikkaan kiinni, sai vähän pidemmän varren tähän. Sillä sai ihan mukavasti, mutta omituisesti se vähän lähtee toi. Kyllä sit jotain jälkeä, miten ne on tästä kohdasta lähtenyt, että paikat on tosiaan aika lujassa. Tämä kölin kohta, tämä isompi kohta tästä kyljestä, niin sen sai kyllä ihan, lähti melkein rapisemalla käsiin toi vanha myrkkymaali, että kyllä se oli ilmeisesti omansa hoitanut. Toi reuna tosta vesirajasta, niin se on, koettaa mennä vähän varovaisesti sen, niin se on hitaampaa ja hankalampaa ja se on jostain syystä siitä aika lujassakin toi myrkkymaali. Joo, olisiko sitä 3 varttia hiottu nyt? Siinä on vielä varmaan 1/3 jäljellä tai vähän alle. Kyllä se siitä tulee. Ajoin nyt 80 paperilla. Koittanut ajaa sen tuollain suurin piirtein, toi epoksi on vähän niin kuin läpi. Tarkoitus vetää siihen uudet ja samalla saada toi vähän tasaisemmaksi toi pinta. Se on aikas hyvä, että siinä ei suuremmin ole minkäännäköisiä vikoja tuossa tasaisuudessa. Sitten seuraavaksi olisi tarkoitus välillä vähän köliä kokeilla. Mutta tohon saakka se nyt on aika hyväkin. Kölin yläpuoli on vielä menemättä ja ehkä se siitä tulee.
Nyt aloitin tuolla neulahakkurilla, niin kyllä se aika hyvin ottaa. Tää voisi lähteä rälläkän teräsharjalla ihan hyvin kanssa, mutta toi neulahakkuri ei pölise ja siitä ei lentele mitään nahmaan koko ajan, niin kuin tuosta teräsharjasta tuppaa välillä lentelemään. Täytyy olla hyvät suojukset. Niin tuossa ei tarvi oikeastaan muuta kuin kuulosuojaimet. Kyllä se aika karkea on, että hyvin näkee, että siinä on sellaisia taskuja ihan missä on ruostetta alla. Että se on päässyt siellä vähän muhimaan. Otetaanpas tästä pieni pätkä nyt, että mitenkä se toimii tuolla hakkurilla kuinka se irtoo, niin katsotaan näkyykö se tässä kuinka hyvin videolla. No niin, vähän vastavaloa on kiusana, mutta tältä tää nyt näyttää tämä kölin toinen puoli nyt sitten tässä kohdassa, kun on hakattu tuolla neulakoneella. Se lähtee kyllä irti siitä kaikki, mutta siinä on pintaruostetta sitten aika paljon vielä. Kaikki irtonainen lähti mukavasti tuolla häkkyrällä itsellään, mutta se toimi sinänsä ihan hyvin, jos paineilmaa vaan on riittävästi. Saumaa jo ehdin vetää rälläkän teräsharjalla. Siitä se lähti kävelemään sekin. Mä kokeilin vähän noita ruostekohtia mennä tuolla rälläkällä. Eli tällaisella palmikoidulla kuppiterällä. Mutta kyllä ne lentää siitä noin pintaruosteet, mutta se vähän niinku kiillottaa mieluummin, ettei siitä mitään valmista pintaa tule. Täytyy olla järeempi laikka tohon pintaan nyt sitten, jos aikoo tuolla. Mä nyt vähän mietin, miten ton koittais. Se ei tällaisena oikein toimi vielä maalattavaksi. Tai totta kai sen voi maalata, mutta koska se olisi vähän parempikin. Katsotaan.